Mutta toi näytti kans siltä, että niillä oli... siellä on pinkki lammas, jolla on Hero Prinin silmät! Hello! Mä oon Pakpa, ja jälleen jatkuis tämä minun ja Steven seikkailu. Mä ajattelin, että voisin yhdistää nämä beissit. Niinku, you know. Mutta ennen sitä, Steve, my Fredo, mä joudun rikkoa vähän tätä lattiaa, koska... mä olen puoli ilkosillani täällä. Eli mun pitää mennä hakemaan itselleni värkit, jotta me voidaan voittaa Hero Prine. Mä otan täältä vähän soihtujakin mukaan. I'm so sorry. Siis mä tuun tänne kuokkimaan, sit mä varastan tätä jätkältä kaiken. Ei toisin sanoen, tämän jakson ideana olisi siis tosiaan, että mä... laitan rynttyyt yhteen Steven ja Alexin kanssa, ihan sama. Sitten me päihitetään yhdessä Hero Prine. Steve, I'm so sorry. Mä joudun vähän ottaa puuta lisää. I'm so sorry, my Fredo. Mun pitää ottaa vielä yksi puu lisää. Mä en tarkoituksella tuhoa sinun talosi. Olen pahoillani, mun pitää tehdä hakku itselleni näin. Hasta la vistaa, minä tulen kohta. See you soon. Ahaa. Mulla onkin niin tosi hyvä ase tähän ja silleen, koska siellä on luurankoja äänistä päätellen. Rautaa. Lisää rautaa. Mua omalla tavallaan, jahas. Mua omalla tavallaan vähän ahdistelee olla täällä. Aha, siellä on creeper. Oh my god, Hero Prine! Hero Prine, bebet! Hero Prine leipakko hyökkäs mun kimppuun ja mä osaan odottaa muista. Onks sekin Hero Prine? Et. No sinä et ole Hero Prinea nähnytkään. Kuulitteks huijausta? Siitä ei kuulunut mitään ääntä. Mä näin omiani. Mä näin äsken silmilläni Hero Prine, joka pyöri. Joten mä en tiedä, pitäisikö mun huolestua. Sun pitää tehdä tämä tehtävä. Sun ainut tehtäväsi oli vain ja ainoastaan... Ei aiheuttaa mulle ruikkuja kuitenkaan. Jos te katsotte mun HP tai näette, että... pari hittiä, niin oisin died. Steven NS lahjoit... No tosta mä en tiedä, tykkäänks mä. Älä säikyttele. Joku sanoi, että... Mikä toi ääni oli? Niin joku sanoi, että nää on Hero Prinen tekemiä käytäviä. Ja että täällä voi kuulemma olla jotain ansoja. Okei, Hero! Hero! Hei! Kuku! Mitä kuuluu? Kuuluuko hyvää? Mä haluan koittaa tappaa sut. Jos sä et mindaa, niin mä tapaan sut. Sinne meni mun hakku. Mä tapoin Hero Prinen. Mä sain siltä silmän. Onks sä Hero Prine? Et. Kysyn oikeesti lepakalta. Onko se Hero Prine? Mä voisinkin käydä Steven luona tässä välissä. Niin jo, joku teistä sanoi, että... Steve! Unholy water. Ei mä tarvitse kultaa. Aha. Holy water. Okei, Steve. Me voidaan tehdä kauppaakin jossain vaiheessa. Sulla on onneksi uuneja täällä, niin mä voin paistaa näitä rautoja. Mut joo, mä tarvitsen lisää puu... mikä toi ääni? Steve! Steve! Mua huolestuttaa. Mikä toi ääni on? Steve! Mikä toi ääni on? Täältä pääsee muuten... Steve! Täältä pääsee yli! Hei Steve, tää sun aitaus on tosi huono. No niin, kuolihan se. Mä teen vähän tähystysjuttuja. Täällä ei näy mitään epäilyttävää. Outo ääni. Tai ei näy mitään epäilyttävää. Katsokaa, kuka siellä on. Steve!
Mihin minua pelottaa? Mä haluan koittaa yhtä juttua. Steve, paljonko sä halusit siitä purifioidusta 16? Odota hetki. Sinä olet rahastava typerys. Herra! Tue tänne. Oho. Sä oot vaarallinen yksilö. Mä heitän sen sun. Niin mitä että? Ei sua ei voi pelastaa edes holy waterilla. Mä sain vaan... Okei, okay, my bad. Mä luulin, että tällä voi purifioida sua, mutta ei vaikka, Steve, sä huijasit mua. Tai et sä ei sanonut mitään, mutta mä otan tämän suuren loukkauksena. Stupid. Mä menen takaisin mainailemaan ja Steve, we see... Me näemme todella pian. Bye bye. Steve, sä et tiedäkään miten paljon mua ahdistaa hyppiä tuolla. Ja sun takia mä vielä jouduin hyppimään siellä, koska mä annoin tyhmänä mun rautojani sulle. Sinä senkin rahastava kakiaiden. Sinänsä ihan rauhallisesti mä en joutunut kauheasti myllertämään tuolla maan alla, koska kaikki on ollut semi lähellä, mutta... Timanttia en ole löytänyt yhtään. Jodi, 37. Missä se pöytä? Tuolla. Mulla on siis kypärä, mä tarvitsen housut ja paidan. Noni, look at me! Look at me, my pretty! I'm ready. Kuulikko? Mä oon valmis. Kuuliksää? Älä ignoraa mua. Nyt se pitäisi olla oikeinpäin. Kyllä vain, nyt se pelottelee herra Brainia siellä silleen niinku päh. Steve, mä laitoin meille... Minne sä oot menos? Älä nyt nössyköi! Jos mä en nössyköi, sä et nössyköi. Tuu pois sieltä. Steve, tämä ei toimi... Hyvä poika. Toi on vaan mun alue, ei sun. Mene tutimaan ja ole hyvä poika. Mä voisin tehdä sen paremman hakun ja lähteä etsimään kultaa ja diamantseja. I have to. Minä menen nyt mainaamaan. Pysy sinä... Laita se ovi kiinni. Toi on vaarallista. Mä tungin sun pian ulos. Mä ajattelin, että se on kauhean työlästä, niin mä koitan kerätä timantteja siten. Tai en nyt pelkästään timantteja, mutta mä koitan kerätä siten näitä juttuja, että mä saisin ostettua sitä... Pelottavia ääniä. Sitä kurset-juttua, että mä saisin vaikka kurset... Miekan. Se olisi aika cool. Eli, no, meidän kaivuu loppui tähän, mutta... Mutta joo, eli jos mä nyt mä menen takaisin ylös sinne Steven hellään hoimaan ja katsotaan paljonko maksaa se, että mä saisin Cursed Diamond miekan. Bam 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 bam, here I am again. Steve, hello! Oliko sulla ikävä mua? Näh, hän ignoraa mua. I hate you too. No... Okei, tää maksaa 8. Timantit maksoi 48. Mä tarvitsen joku 96 timanttia, eli 90... Siis kultaa, 96. Kulta. Ja sitten... En odota onnella tätä tingsivingsiä, mutta jos Steve käskee, niin silloin me myös tehdään, eli Steve... mä menen taas seikkailemaan maan alle. Don't worry about me. Mä kyllä tuun elossa takaisin, joten hasta la vista, bebeosa. Ja nyt sitten mulla on siellä rautaa ja kultaa tulossa, joten mun pitäisi nyt kaikella järjellä saada aikaan siistejä asioita. I'm so happy for that. Mä voisin nukkua yön pois, niin meillä on turvallisempaa, kun nähtävästi Steve ei välitä nukkua. Mä en ymmärrä, miksi he veetä nukkua. Mä ainakin tykkään nukkua. Nukkuminen on mukavaa. Mä muistan nuorempana, kun mä suorastaan rakastin nukkumista. En mä väitä, että mä nykyäänkin rakastais, mutta... I hate you so much. Toi putti varmaan, mikä tän ongelma on? Mä tässä jonkun aikaa odottaa näitä uuneja, mut siinä on 60, siinä on 54, 37, mua kutittaa taas. No niin, sinä senkin, rykupää. Mä nyt toivon, että mä olen laskenut oikein tämän touhun. Steve, tiesitkö sä, että sun ikkunalla on spider?
Oliko se tietoinen siitä, että se on meidän ikkunalla? Mä sain just kerättyä nämä. Niinku, hommaimmaimmai. Nythän sitten, jos se mä saa tehtyä miekkaa näistä, niin mä itken verta. Jos ei nyt voi tehdä sitä, mä huudan. Hallelujaa. I did it. Mennään koittamaan sitä spideria. Spider. Pum! Mä luulen, että on joku supermiekka, mutta nähtävästi tämä ei olekaan mikään superdypermiekka, Steve. Olen pettynyt. Eli tähän näin mä tuhlasin monta tuntia hikeä, verta ja kyyneliä. Ja mä en tunne, että se olisi millään tapaa erityinen. Mutta kai se on. Steve, are you ready? Koska kun yö koittaa, eli ihan kohta... Steve, haluatko tulla ulos sieltä talosta? Steve? Mä ajattelin, että mä rikon tätä nyt, koska mä oikeasti haluun, että sä tuut tänne mukaan seikkailemaan. Sä et jätä mulle valinnanvaraa. Noni. Mä lupaan suojella sua. En mä nyt oikeasti lupaa suojella sua, dude. Dude. Okei. Me ollaan kavereita. Aha. Steve. Nähtävästi me lähdettiin metsästämään. Minne me mennään nyt? Tuolla on niinku tommosta hiekkaa. Meidän pihalla on ollut aivan sika paljon näitä, kun mä oon ollut poissa. Okei. Joo, mä oon... Älä muotoni. Okei, minne me mennään? Mä oon valmis. Sä oot valmis. Mä toivoisin sulta kävelyä. Niinku... Meidän seikkailumme on vasta aluillaan, ja sä ujostelet. Mä niinku mietin sitä, että me niinku, mikä sana on? Me voitais liittoutua sen toisenkin kanssa, sen Aleksin. Se on kuitenkin sun tyttöystävä. Mä ymmärrän, miksi te olette erillään täällä, kun te voisitte olla niinku samassa tilassa niinku lähekkäin, ja sille rakastavaisesti, ja silleen niinku you know. Mä toivois vähän niinku se työntäminen niinku, okei. Okay. Ai sä luet mua? Okei. Hyvä, Steve. Aha, joo. Täällä on ollut heroprineja, joo. Hyvin haistettu. Mennään hakemaan se sun tytsy tuolta kans. Me ei pärjätä kahdestaan. Me tarvitaan Steve. Vielä Alex tuolta sisältä. Mä en luota, että sä et odota mua, kun mä avaan tolle Alexillekin. Steve. Stop. Toivottavasti, että meiltä Steve! Onkohan niillä ollut ero? Steve vaikuttaa kauhean, kauhean vihaiselta. Hän välttelee suorastaan. No, yö alkaa sarastaa ja täällä me ollaan. Kahdestaan. Mä en oo sun tyttöystävä sit ihan by the way. Niinku, että sitä sun ei tarvitse elätellä yhtään. Mä en oo sun tyttöystävä. Tuolla on sun tyttöystävä, jonka luossa et halunnut mennä. Okei. Done! Mä sain Steven tänne, noni. Hei, Alex. Alex, älä leiki jääräpäätä, siellä on Steve. Siis kyllä on kumma pariskunta. Te ette voi ujostella toisianne. Noni, hyvä tyttö, hyvä tyty. Minne menit? Älkää ottako ressiä. We gonna die. Okei, Steve. Steve! Minne juokset? Steve? Aha. Aha! Okei. Stevellä menee lujaa. Mä en tiedä, mitä tyttöystävällä menee. Okei, tuo lehmä on siis paha. Hei, Alex! Alex, tää on hätätilanne! Alex, tää on hätätilanne, Steve kuoli. Alex, mä oon pahoillani. Me oltiin niin voiton varmoja, mutta Steve on kuollut. Mä en voinut pelastaa häntä. Creeper tappoi hänet eikä Herobrine. Mä oon valmis seuraamaan sua. Okei. Nyt lähtee. Okei. Alex kuoli siihen. Mä spämmin täällä. Oikea kappale on tossa.
Ei sinä senkin haisun äätä, joka pomputtelet minua. Oh. Mitä? Mistä sä tulit? Hello, mitä kuuluu? Mulle kuuluu hyvää. Oh, älä säikyttele mua. Toivottavasti sullekin kuuluu hyvää. Oh, älä säikyttele mua oikeesti. Haluuks antaa sen miekan mulle? Se olisi tosi cool. Mitäs meillä täällä, my dude? Sinä täällä ainakin olet. Noin. Mä saan tapettua ne ainoastaan silloin, kun tilanne on tämä. Että mä oon sisällä ja ne on ulkona. Mutta toi näytti kans siltä, että niillä oli... siellä on pinkki lammas, jolla on Herobrinin silmät. Hei, sä oot cool. I like you. Susta mä en tykkää. Oh my god, mä tapoin sen just. Miks sä oot niin hidas päivällä? Oh my god. Koko! Mä kostan täällä mun kavereiden kohtalon. Mä voisin tulla sukkin niittämään täältä, koska hei mine... Onks toi se vakoja, joka juoksi... tää on se yksilö, joka juoksee pakoon. Sinä et juokse pakoon. Sinki... timantti. Mitä? Eli vakoja yksilöiltä saa timantteja. Ei nyt mä oon vissiin kohdannut kaikki Herobrinit. Mä oon kohdannut hakkuherobrinin, miekkaherobrinin miljoona kertaa, kopioijaherobrinin, pinkin lammasherobrinin, joka on super cool. Käsittääkseni mä oon kokenut kaikki mahdolliset herobrinit. Aleksin ja Steven muistolle. Mä luulin, että olisivat olleet kestävämpiä. No, se oli virheluulo. Mun pitää tehdä heille hauta. Meidän täytyy tehdä hauta näille urheille taistelijoille. Josta toinen kuoli creeperille. Tässä lepää urhea Steve. Mulla jotenkin vaan naurattaa, kun se kuoli oikeesti jollekin creeperille. Tässä lepää urhea Alex. Mun pitäis pitää hiljaista hetkeä ja mua vaan naurattaa, voi kauheaa. Pidetään semmonen 5 sekunnin hiljainen hetki Alexille ja Steville, koska he urheellisesti metsästivät kanssani, mutta heidän urheellisuutensa ei riittänyt tähän, joten pidetään hiljainen hetki. Okei, siinä on 5 sekkaa. Kai. Ja vaikkei nyt ollutkaan, niin ei synny niin pilkulle oo. Mä ehdin vähän kiintyä noihin kahteen, I don't know why. Joten mua vähän harmittaa, kun he depasivat. Mä olisin tottunut vielä seikkailla heidän kanssansa ja taistella urhoollisesti, mutta no. Kertokaa mielipiteitä, niinku mä näin tässä aikalaan myös niitä käytäviäkin ja näitä, joten I don't know. Ai kana, hello, tuliko se turvaan tänne?